Mopoviiksi challenge, let's fucking go! Mopoviiksi haaste. Voitolla viiksistä eroon. Ajetaanko pensselit vai vieläkö viritellään derbiä? Päästäänkö tänään viiksistä? Jännitys tiivistyy. Vaimo tossa tyrytti menemään toissa päivänä, että katso meikäläistä hetken aikaa noita. Nyt Ihan oikeesti, sä ajat noin viikset. mä sanoin, että ne ajetaan heti kun me haetaan jätkien kanssa Warzoneissa voitto. No voitteko pelata paremmin? Nyt on tarkkuusjuoma. Nyt on tarkkuusjuoma. Nyt on tarkkuusjuomaa. Nyt mennään. Nyt mennään. Ei kannata tolleen hönkien nenästä tulossa, kun nenävuota. Ei Niitä oli kaksi. Älkää tulko tää 3. Kaikki 3. Näkö tonne asti? Jos päästään liitelle, se voi olla, että tässä kun rauhokseen vetelee. Minkä takia Mun sunnuntai liite. Ampuks sä ton paskaksi ton? Joo, ja mä oon downissa. Ei saatanan ampu sieltä katolta. Onpaa vaikee laji. Ei se ammutaan. Täällä ammu. Tusika. Kattokaa tää aimpotti käyttöön tosta. Ois voinut osua. Toista olisi tullut hieno klippi kyllä. Nyt on 3 tässä talossa. Onko se 1? Koittaako siellä muu alhaalla? Koittaa ja ei vittu nyt ei. Joo, sieltä alueen puolta ikkunassa 3 jätkää. Mut ei kannata jäädä pyörii päiväkodin pihaan, kun lapset on jätetty, ettei vaan jää sivullisia. Joo, se on toi. Jääkö edes pakettiauto? Ensi viikolla pähkinälive. Kuohotetaan syödä pähkinöitä. Mä lähden tällä. Moro! Me ei ihan tässä meidän vieressä. Mitä tuo tossa? Miten mä oon näin huono? Toista suunnasta. Mitä? Joo, ja siis tää niin kuin mä sanoin, että mä tonne ollut menossakaan. Ihan idea. Älä tuu ja... Joo, vaan joutunut totuttelee siihen, että Kekkosta pitää ottaa pepposen. Missä... Anteeksi, mutta... Mitä? Joku mukavassa hakkaa tätä turpaan selkään koko ajan. Ei. Otetaan PC-perseen-reikien kanssa aina tämmöstä. Cheattereitä joka loppi täynnä. Ei. Jos on vielä ketään hengeltä. Reppuselkämies. Ihan normaalisesti. Mä oon täällä ihan reppuselassa, syön tikkukaramellia ja kysyn, että isi koska ollaan perillä. Mikä hemohespuikku mulla taas oli täällä. Joo, saivat mut takas tielle. Ei juu. Kerennyt näkee. Ei juuta. Tavat toi. Sieltä tulee kavereita. Entä jos se ei voita enää koskaan? Nyt mennään liian pitkälle. Mä luulen, että meidän pitää lähteä. Nyt pitää lähteä. Toi vaan juoksee mua. Siis mä heitin C4 tonne. Missä me ollaan? Mä oon ikinä käytä. Mä nappasin rampan siitä. Sain yhden tänne. Tuolta joku naru näköjään tuomista toi kuva. Eliminated. Ei mulla ollutkaan enempää, mä oon ollut lisää. Joo, tuli molemmilta puolelta. Hypis siitä kivien päältä sinne päärektään päästään. Mitä? Mikä siihen on 2 täyttä tiimiä sun lisäksi? Koitan vaan majailla täällä niin pitkään kuin mahdollista. Tää on tuolla keskellä. Neljä jäljellä. 1 ja 2. 1. Kaikki on 1. Ja näin. Toinen on sun alla. Tapannyssä. Montako sepeä sillä on? Yes, äijä klutsas kyllä. Onpa vaikee peli. Pensselit lähtee! Vaimo, kuuliks sä? Pensselit lähtee!
Ja pidemmittä puhetta siirrytäänkin sitten viralliseen lehdistötilaisuuteen. Ese, onnittelut haasteen voitosta. Pystytkö antamaan nopeat mietteet suorituksesta? Jees, ei ollut meille ihan alusta asti selvää, että millä panoksella tätä peliä lähdetään pelaamaan, mutta valkeni kyllä hyvin nopeasti. Siitä kuitenkin sitten vaikeuksien kautta voittoon, niin on tyytyväinen suoritukseen. Eräät kriitikot on sanoneet, ettei voitto ollut ansaittu. Miten kommentoit? Toiselle se nyt on vaan vaikeeta hyväksyä tämmöistä raakaa talenttia ja seksuaalista vetovoimaa, niin jätetään semmoiset tulinat ihan omaan arvoonsa. Kuinka vaikeeta on olla noin komea, hauska ja isomunainen päivästä toiseen? No, raskastahan tää välillä on, mutta jonkun tääkin taakka on kannetta. Haluatko lähettää terveisiä joukkuekavereille ja tukijoukoille? Ehdottomasti joo. Haluan kiittää kaikkia, jotka on haasteen suorittamiseen osallistuneet jollain muotoa, kaikille tukijoukoille myöskin kotia sinne katsomoihin. Ja nyt lähdetään sitten hakemaan seuraavaan haasteeseen sitten sponsoria, koska ilmaisiksi tähän paskaan ei enää sitten uudestaan kyllä ryhdy. Jes, kiitos. Ai. Mitä tapahtuu? Mikko lepi tässä välissä. Bombo otti levo. Oota, pysäytetään juna hetki. Bombo ottaa meidät kiinni. Sitten ei muuta kuin kaasupohjaa. Vittu päin. Ei vittu, ajoit Bombon yli. Väärä suunta. Suus perkele. Tää on sitä elämää täällä huipulla, et on tää välillä rankkaa pelata näin kovalla tasolla.